Otan tässä tuon saman asian esille. Täällä on paljon hyviä asioita, mutta tuo käsittelyajat herätti minussa ajatuksia. Se tosiaan on meidän perusoikeus saada asiat käsiteltyä viivytyksettä, mutta meidän pitäisi myös miettiä, mistä se johtuu, eikä vain ajatella sitä, että tämä on huono asia, niin kuin se onkin. Täällä puhutaan siitä, että organisaatiomuutokset ja tämän tyyppiset asiat eivät saa vaikuttaa käsittelyyn, mutta itse olen ollut maistraatissa ja tuomioistuimessa lakimiehenä, ja mitäpä teet, kun ei ole enempää henkilökuntaa ja kaikki jopa laatikoiden siirtäminen jätetään virkamiesten tehtäväksi. Se on tosiasia. Eli silloin esimiesten, virastojen ja jopa eduskunnan täytyy varmistaa se, että nämä asiat tehdään hallitusti. On erittäin tärkeää tosiaan, että asiat käsitellään viivytyksettä, mutta tulee aina myös muistaa ne inhimilliset asiat siellä taustalla. Että ymmärrän, että oikeuskanslerin pohdintoihin ei ehkä liity sitten ratkaisujen etsiminen. Se on enemmän meidän ja kunnan viranomaisten tehtävä, mutta meidän täytyy antaa ne työkalut. Olen ehkä hieman väsynyt siihen jatkuvaan viranomaisten haukkumiseen, kun me olemme jättäneet heidät sinne yksin. Ja siksi on erittäin tärkeää, että meillä on tämä normipurku, koska myös silloin viranomaiset pääsevät keskittymään niihin oleellisiin asioihin. Ja minulla on itselläni ainakin ministereille paljon ideoita, mistä me saamme aivan turhaa työtä vähennettyä. Keskitytään oleelliseen ja tätä ne lillukavarit vähemmälle. Siellä on hyvinkin paljon sellaista. Ja jospa sitten oikeuskanslerin ja oikeusasiamiehenkin käsittelyajat lyhenisivät, kun ei tulisi sitten näistä käsittelyajoista ainakaan kanteluita.